Rakkauden käytävillä kuulu, sydän kultainen kyllä, on ystävä lämmin tuo, rakkaustarinan. Kun ystävä polku tuo, taika polkujin. Rakkauden laivan käytävillä kuulu yhteistä kyllä, siellä kissan pennu, koiran pennut, lailla kehrääväiset, on rakkauden laivan lämpöinen tuo, taika tunnelma toi. Kun kultainen tuo tassujen, on rakkauden perhoseen. Rakkauden laivan käytävillä, yhteistä kuin lykyllä. Kissan pennun tassun lailla, tai koiran pennun lailla. On rakkautta tuo suudelma, on ystävä halaus tuo. On lämmin tuo rakkauden sävel alttariin. Rakkauden laivan yhteistä kuuluu kyllä. On lämmin sydän tuo meillä jokainen, kun rakkautta on aina tuo rakkauden lämpöinen. Ystävänsä lapsi pidä meitä hyvänä, lämmin sydän maailmassa, olet meitä hoivaamassa. Ystävänsä lapsi, olet minun ystävä. Love me, friend, love me too. I love, oh friend, love you. Love, oh friend, love me too. I kiss me, I love you. I love you, friend, love me too. Thank you, friend, nice. Allow me, friend, allow me, you. I love you, kiss me, you. Tämä taivas, tämä maa, on rakkautta, on isänmaa. Tämä taivas, tämä maa, on rakkautta, on isänmaa. On lämmin sydän tuo veteraani, oot taikaa rakkauden. On lämmin sydän tuo lämmin, on rakkauden sydän muotoinen. Tämä taivas on sininen ja valkoinen, veteraanien sydän on rakkautta isänmaa. On lämmin tuo veteraani, tuo rakkautta on synnyin maa. Tämä taivas, tämä maa, on rakkautta on synnyin maa. Tämä taivas, tämä maa, on rakkautta, on synnyin maa. Lami, täksy mykkä taara, intä. Hyvä runeperi päivää ja kultaisia vainteja jokaiselta arke. Rakkauden ruusuja, ystävä rinnalla, on päivän sankari. Tai kelle vaan poimia rakkautta ja sympatiaa, on ystävä polku tuo rakkauden matto. Pidetään toistamme hyvää huolta. Love me, you, I love you. Thank you, very nice. Love me.